Tervehdys! Vieläkö joku muistaa, millainen älämölö syntyi joulukuussa, kun Nordic West Officein toimitusjohtaja Risto J. Penttilä kävi televisiossa pohtimaan sitä, että Suomi saattaa hyvinkin joutua pohtimaan liittoutumattomuuttaan uudelleen jopa aivan lähikuukausina. Moni oli valmis leimaamaan ja leimasikin Penttilän suurin piirtein kahjoksi. Ja tässä sitä nyt ollaan miettimässä, että laitetaanko se NATO-hakemus menemään viikoissa vai kuukausissa vai odotellaanko peräti keskustan puoluekokoukseen asti vai eikö odotella. Tasavallan presidentti lähti Washingtoniin ja joku ehti jo kysyä, että missäs tällä kertaa lauletaan Jumala ompi linnamme, kuten Paasikivelle ja Väinö Tannerille lokakuussa 1939 Helsingin päärautatieasemalla. No ehkä nyt ei kuitenkaan ihan sentään, nimittäin onneksi suunta on tällä kertaa eri. Ja Paasikivikin oli tuolloin 39 vain suurlähettiläs. Toivotaan nyt kuitenkin Sauli Niinistölle menestystä. Olipa se tehtävä Washingtonissa mikä hyvänsä ja mitä sieltä eteen tuleekaan. Miten se nyt menikään, että viivyttelemättä, mutta huolella. Vähän jäitä hatussa saisi olla täällä kotisuomessakin tietysti. Ei ole kovin järkevää käydä riehumassa ukrainalaisessa blinipaikassa venäläisten toimien takia tai panna Oulussa tehtyä venäläistä metwurstia poikottiin. Ja joku on kuulemma kysellyt sitäkin, että miksi ihmeessä Yle tekee venäjänkielisiä uutisia. No, juuri siksi. Mutta Venäjällä on pitkät perinteet huumorissa ja sitä huumoria löytyy näissäkin oloissa. Nimittäin siellä on ruvettu taas tavaamaan Leo Tolstoin klassikkoromaania Erikoisoperaatio ja rauha. Ja löytyy sitä huumoria Ukrainastakin, nimittäin juristi, koomikko, presidentti, sotasankari ja karhuherra Paddingtonin ääni menivät paariin. Paarimikko kysyi, että mitä saisi olla, herra Zelenski. Pysykää turvassa.